Ihmeiden aukio varokaa vaan, siellä roistot ja ryöpärit majailevat. Ihmeiden aukio, jos kohdataan, silloin suuret sankarit jo juoksevat. Kuolleet ei näy silmät saa, mutta kuolleet ei pysty ihmeistä kun kertomaan tosiaan. Meillä on tapana toisia pistää, tunnustaa pesä kuin aukiaisen. Täällä on suurin ihmeistä, jos löydät aukion tämän ja kuolleet. Oikeus on nopea luona, aukion syyttää ja juhlistaa myös tuomion. Oikeuteen tuhlata koskaan ei aikaa, kun rangaistus kaikista hauskinta on. Viimeiset toiveet? Niinhän ne aina sanoo. Kuulitte todisteet syytetyn? Se ei vastustan! Hylätän! Vastustan! Hiljaa! Pah. Syytön te tietysti olette, virheistä suurin se on. Te keloitetaan!